Tervepä terve. No tervepä terve. Tässäpä on taas uuden videon kuvaus ja tällä kertaa tämmönen kohde, missä on navettarakennus. Ja sitten tuolla etempänä on, ehkä se on lato, Joo. jonkinlainen lato, riihi ehkä. Ja sitten tässä on se, mitä talosta on jäljellä. Joo, talo on palannut 2011. Sen verran historian kirjat ja paikallislehti tiesivät kertoa. Joo, tosiaan tässä on käynyt tulipaloja. Siinä on kattopellit jäänyt ja tikapuut. Ja talon pohja on tuossa ja lipputanko. Joo, lipputanko on jäänyt siihen tuota vielä. Eli lähdetäänpäs tuonne navetalle nyt sitten kahtomaan, kun ei tuo päärakennus on nopeasti katsottu. Mennään navetalle, mutta ei iltalypsylle. Niin. Lumet on sulanut aika hyvin. Ei tarvii painia lumessa eikä märistä sen määrästä. Ei tarvii, eikä tarvii tosiaan enää lumikenkiä. Ei. Täällä on ikkunoita rikki ja katto, peltiä on tuosta lähtenyt lentoon. Ikkunat on varmaan joku vandaali paskonut ihan varmasti. On sen näköistä tuo jälkeen. Niin, tässä on varmaan käynyt joku, kun on huomannut, että siellä on joku tämmönen, mistä on ovet auki, niin siinä on tiiliä. On varmaan piippu tullut tuolta alas. Niin varmaan on tullut, ryminällä. Hyvin todennäköistä. Kuusi on kasvanut jo siihen ja katsotaanpas, tuonne pääseekin sisälle, kun täällä on avoimet Kyllä. ovet. Tuosta vaan penkan päältä. Tuotanto tiloihin. Niin. Sieltä on tullut kyllä alas ihan reilusti. Siinä on kyllä. Voi helvetti. On ihan kaikki. Jaha, täällä on vähän kirjoitusta seinässä. No niinpäs on. Täällä on, kenen talo tämä oli? Hyvä kysymys. Niin. Siihen ei ole vastausta ainakaan meillä. Jos tietäisin, niin en ehkä kertaisi. No näinhän se on. Tianne on jäänyt. Niin on. Tässä varmaan oli jokinlainen semmoinen huoltojutska. Niin varmaan, kun tuolla on teräöljyä ja täällä on vaikka mitä. Tähän teräketjuöljyjä on tuolla ja akkuja on. Se on siellä kuitenkin ymmärretty haista hyvällä. Joo, täällä on tämmönen en ole ikinä nähnyt. En oo. Marbert Homme. Mikä lie merkki. Ei ehkä löydy enää. Tuolla on sitä levyä, mitä arvuuteltiin siinä yhdessä talvijutussa. Että mitä levyä se on. Niin on. Niin, itse asiassa tuolla. Niin. Se on tullut tuosta välikatosta varmaan alas. Niin on tullut, koska tää on kyllä männyt ihan. Tuolla onkohan tuo vesi ihanaa. Siitähän pääsi jo jonnekin. Tai pääsis jos pääsis, jos pääsis. Nyt kun ei pääse, niin ei pääse. Käteen haisi näin. Siinä on. Tässä on jonkun käynnistysnappulat. Tuolta näkyy hyvin tuo, että katossa on reikä siinä, missä varmaan savupiippu on ollut. Kyllä. Olisiko tämä joku semmoinen karjakeittiön tyylinenkin ollut? Niin varmaan on. On ainakin. Niin, niin on. Joo, ja tässä on tätä levyä. Tästähän näkeekin tarkemmin. Kyllä. Tässä on. Kyllä minun mielestä täällä oli sasmoksi jotakin semmoista levyä. Saastamoisen tehas Kuopiossa teki sitä. Se voi olla. Se on jännän näköistä. Se on. Siitä on tullut ensimmäisenä mieleen, että ihan niin kuin jotta olkia tai heiniä olisi laitettu sementillä liimattu kiinni. Niin. Tämä on tämä versio. Sitten täällä on, tässä on ollut navetta. Joo. Ja tässä on, onko tässä niin kuin kolmen lehmän paikat? No siltähän on vaikuttaisi kolme on noita. Niin. Sitten on ollut, onko siellä ollut kanoja, kun on tuommoinen häkki?
Niin varmaan on. Vois veikata. Villi veikkaus. Kyllä. Ja tuolla on muuten, katsotaanpas, tuolla on jotain pulloja. Niin on, joo. Mitäs pulloja täällä on? Täällä on levolakkia. Oho. Miks tuu? No niin. Tänne on varmaan tulipalosta selvinneet irtaimistot viskattu. Niin varmaan on. Täällä on lehtiä ja katsotaanpas, tuossa on, jos ylettää, niin seurani. Minkä vuoden? 94. Vuoden seura. Tuossa on perhelehti vuolta 95. Tuossa takana. Niin on. Lehet on jo mennyt huonoon kuntoon. No. Vähän sellaista roipetta on tämä tavara tiellä. Sitten on, tässä on, onko tämä joku hella, uuni, kiuas, mikä liekkään, Porin valu. Tämä on aika iso, tai mikä lie. Niin on. Tämä iso on kiukaaksi kyllä. Sauna vastat siinä pian. Sitten joku. Kuule, Fordin vaimentaja. Niin on. Joo, tästä näkyy hyvin nuo häkit. Kyllä ne kananhäkit varmaan on. Vai olisiko vasikka voinut olla tuossa isommassa? Vasikka karsina olisi voinut olla, kyllä. On niin kananverkko, kanoille kurhan vahvoa verkkoa. Niin. Lehmän kytkimet. Niin on. Ja täällä on tämä kuuluisa lantala. Sinne on kakit männy. Ollut kato linnun pelättimiä tuolla. Niin, muuten on ollut noita. Tässä on ollut siis ihan marjapensaita, mansikoita ja kaikkia semmoisia varmasti aikana. Tuossa puita on tuossa ees. Joo, siinä on. No, peltikola on ollut kevyet lumityöt. On joo, se on mukava. Tältä nurkasta sapki hyvän tämmöisen yleiskuvan tuonepä, mistä tultiin. Se on näitä pikku ovi, pitää käydä aukomassa ne. Joo, ja kattohan täälläkin on jo aika paha näköinen. Tuossa, onko tämä se heinän tiputusluukku sitten, kun tuolla on? Se voi olla. Kyllä vähän pahaa paikkaa tullut. No on, kun tässähän on tämä, niin, tähän on siis laitettu kakkelit lehmiltä ja työnnetty tuonne eteenpäin. Jatkojalostukset. Joo, katsotaanpas, siellä on. Tarvitaan varmaan vähän. Nyt varmaan valoa. Kansalle. Siinä on muuten luutakasa. Varpuluutia on. Niin, joku on tehnyt itse ihan. Tehnyt. Tässä täällä on. Tämä on tämmöinen koppi. Mikäs koppi tämä? Tämähän on koppi. Onkohan siinä ollut esimerkiksi vaikka noita rehusäkkiä tai jotta semmosia. Luultavasti. Täällä on olkia. Ja vähän isompi koppi. Niin on. Sitten tänne on tuotu noita sankkoja ja maalipönttöjä. No, maalinumero on 666. Niin. On, täällä on useampi kikkola. Joo, ja patjaja, niitä on. Niin, no niitä löytyy kyllä. Sitten täällä on. Tässä on ollut joku. Tässä on ollut ja puita. Joo, täällä on puita ollut ja nyt täällä on kaikenlaista. Tuolla on muuten vuosilukuja tuolla. Niin on, 1962. Niin on. Saisikohan? Rakennettu lukkoa vielä. Niin lukko. Joo. Siinä olisi houkuttelevan näitä kappaleita. Niin. Mutta erikoinen askelmajako. On. Täytyy kokeilla. Katsotaan mitä tuolla yllä. Näin. Täällä nyt ei ole oikein mitään. On siinä aerot.
Ja vanha ovi. Ja vanha potkuri tuolla ihan etempänä, mutta me ei sinne kyllä lähetä, kun näyttää tuo siltä, ettei välttämättä kestä. Tässäkin on vuosiluku 1962. Sitten kynytään alaspäin. Ja tykännyt sitä vuotulukua kirjoitella, kun sä kirjoitat monen kohdan. Joo. Tuossa on joku akselin juttu, eikä ookki. On. Tuommoinen. Mistä lienee? Ei pysty. Se on ehkä siinä ollut puupyöräiset ja puupinnaiset renkaat. Niin. Hei, täällähän on... Siinä on muuten sukset. Vanha puusuksi. Niin ja vanha, että... uskoa puusukseen. Siitä on lähtenyt jo kaikki merkitkin niin pois. Sitten siinä on joku... Siinä on tuota, mikähän tuo on. Joku kone siinä on. Tuommoinen iso pyörä. Niin olisiko tämä joku... Voisiko täällä olla pellava loukku tai joku vastaava? En tiedä. Niin, niin voisi olla, en tiedä. Jos joku tietää, niin laittakaa kommentteihin. On kiva, kiva lukea niitä, kyllä, että tietoa on, kun itse ei tiedä, niin laittakaa. Siellä on ovi. Ja täällä... Hassusti kaikki ovet on potkastu sivältä. Niin. Tuollakin on. Tässä täällä on, siinä on. Täällä on joku varasto, tai eikö se on se lantala? Niin muuten kokke on. Niin. Eikö? Siinä on muuten vanha nojatuoli niin jäänyt. Tämä onkin tämmöinen koppi. Tämä on hirveästi pieniä koppeja. Mitäs täällä on ollut? Täällä nyt on kaikenlaista rojuva lähinnä. Kyllä. Siinä on... Tässähän on sitten se itse se paikka, se huusi. Niin, siinäkö se on? Kaksi reikäinen tuotantolaitos. Lehtikin no niin, on vielä, on saanut rutistella siinä. Joo, siinä on yksi ja... Siinä toinen ja... Eristyksellinen paikka. Tässä on kaksi ovea. No niin on. Tässähän on päässyt niinku tuosta. Ja valotkin on tullut. Ei ole tarvinnut pimmessä käydä. Ja sitten tästä on päässyt oikaisemaan tänne. Siinä on tuo ovi. Ovi on sähköjohon varassa. Niin. Auton renkaat. Joo. Niitä on kans joka paikassa. Joo. Nyt lähdetään könyämmään. Joo. Penkka, niin, tosiaan tuossa on vielä tuommoinen penkka, niin lähdetään kahtoo vielä tuo ulkorakennus lato. Mitäs, löytyisikö sieltä jotain mielenkiintoista? Tuossa on vielä joku tuommoinen. Mikähän kopper oli? Tuolla on ovi. Tuossa katsotte. Ovi ja ikkuna. Ja se, että siellähän on... No, täällä on näitä ovia vaikka kuinka paljon. On, on. Tämäkin on tämmönen joku varasto. Punaista maitoa on täällä rystytty. Ikkunoita. Kauppia Oy. Lihanjalostuslaitos. Saunavastoja. Kyllä. Ja ikkunalasia. Ja jotain muuta. Sitten on jotakin auto pisteosia. Ja onhan tässä se saha sitten. Se on ehkä justerin pätkä. Niin on. Mutta saha kumminkin. Saha, mikä saha? Kyllä sillä hiki tullut. Kyllä. Ja mehuahan on kanssa juotu. Täällä on... Tropiikkia. Tropiikki. Onko siinä mitään päivämääriä? Hintalappu. Hintalappu on, mutta ei tässä...
Tropiikki on ja mehukatti on ollut. Niin on. Aika monta on siihen. Ja siinä on tosiaan tuota punaista maitoa. Mikähän ovi tuo sitten? Vai männeekö se tuohon? Ei, kun tää on muuten sauna. No niinpä on muuten. Paneeloinnista päätellen sauna. Kyllä. Saunahan tämä. Vastoja on kuivamassa täällä. Niin on. Ja täällä on muuten hirveästi taas näitä pieniä pörriäisiä. Ikkuna on rikottu. Noin. Hyvin näkyy tuosta, kun... Ulkopuolelta heitetty kiviikkuna. Niin on. Mut tänne on tullut vesi, ei tarvinnut olla kotapata. Joo. Tässä on vaan kiuas. Hevosin kenkiä kiukaalla. Niin on. Joo, aika villiä. Minkä merkkinen kiuas? Harvi. Narvi. Ai se on siellä yllä. Joo. Vähän heijastaa, niin ei välttämättä näy kyllä. Vesuvati ja tuo on ollut varmaan kiva lämmin, tuo alumiinivati. On varmasti. Ja sitten muovinen. Iso sauna on. Oh. Tästä kun katsoo yleiskuvaa tästä, niin näkyy hyvin, että aika kookas sauna on. Mutta ei vielä ihan hirveän huonossa kunnossa. Mikäs se ovi on? Siellä... Joo, niin koska tämä on pukuhuone. Tuossa on lehtiä, jossa on nimet. Niin... Aha, täällä joo, on... kyllä tämä on. Täällä onkin sitten noita... Laskuja ja muita papereita. Niin on. Ja önniäisiä. Niin on, hirveästi noita pieniä. Tässä on ehjät ikkunat. Joo, ne on jäänyt särkemättä. Ei ole osuttu. Ei. Joo, se onkin. Joo, lähdetäänpäs tuonne. Kestääköhän tuo hanki tuosta oikasta? Sen verran. Eli tässä on nyt tuo, mistä, tuo iso tila, mistä tultiin. Ja tuonne mennään kahtomaan vielä kokkeilla, jos tämä hanki kestä sen verran, että tuosta vähän kuvaa. Hyvin näkyy, katto on notkolla. Joo, katto on kyllä tosi notkolla. No, miten kauan sitten kestää pystyssä, niin... Varmaan vähemmän kuin enemmän. Niin, näin voisi olettaa. Joo, olisikohan... Katsotaan hirviä on ollut. No niin on. Ja jäniksiä. Jännä, ne on kuitenkin tämän aika lähellä tietä. Niin on. Olisikohan täällä jotain vanha, vaan joku vanha kone tai semmonen olisi mukava. Onko tyhjennetty? Aika tyhjää oli tuotu. Niin. Auton renkaat ja piikkilanko. Siinä on tuota ovi sen näköinen, että tuo me jätetään rauha. Ei tuota, on tuommoisella pönkällä ja on... Se on erikoisesti saranoitu kahdesta kohti. Niin. Mut siinä on puimakone. Puimakone? Puimakone. Aa. Keltainen sampo. Aha. Saisiko sitä kuvattua mitenkin? Onko sitten täällä... Täällä on ovi. Aha. Onkohan tämä? Joo. Joo, tänne joutuu valon nyt laittamaan. Tää on pinneitä, kun... Sampo PM. Joo. Tästä me päästään kahtomaan tätä. Täällä on. On vähän esteitä tuossa vielä kohtalaan. Tuon näköinen on tuonne sisälle, kun näytetään vähän tuota valloja. Siellä on, mutta jos se näkyy, niin aika komea näköinen ampiaspesä tuolla sisällä. Onneksi on tähän aikaan. Joo, se vasta. On tyhjä varmastikin, mutta... Tää on kuule riihi. Niin on, tää on ihan... Mustat seinät. Täällä on ollut ryskivarstojen alla orsien.
Tuolla kuuluu traktorin ääni. Joo, tämä on. Nyt ei tuonne toiselle puolelle kyllä ei päästä, kun on laitettu kaikenlaista estettä. Meillä on perunalaatikko. Niin. Katsotaan vähän tästä päältä. Vähän huonot kuvakulmat on nyt tällä kertaa, mutta on pikkusen ahasta täällä. Niin. Traktori tuntuu tulevan tänne päin. Niin. Tuskin pihaan tullaan. Tuskin, pysytään, vai tässä pihalta on. Niin, pysytään vähän tiellä pois näkyvistä. Elikkä tuommoinen tieltä takapäin ja tosiaan talo palannut ja nämä kyllä rakennukset jäänyt tähän. Että. Mutta tämmöinen kohde tällä kertaa, että ei muuta kuin seuraavaan videoon. Se on moro. Moro, moro.